2025. On ollut vähän räväkkää touhua, että on kyllä... No niin. On kohta aika aloittaa, eli meillä on ensimmäisenä alkaa kohta soittaa Heinolan musiikin ystävien Kuulapäät kokoonpano. Ja he alkavat tämän juhlan kappaleella Ankkurit ylös. Kiitoksia musiikin ystävät, se oli oikein rempseä kappale tähän alkuun. Ja heitä johti, eli näitä Kuulapäitä johti tässä Tommi Suutarinen. Seuraavaksi sitten Jyränkö kuoro laulaa kaksi laulua. Ja Niskasen Ari, meidän kuoronjohtaja, voisi tulla kertomaan näistä lauluista hieman. Ole hyvä, Ari. Lauletaan ensin yksi laulu ja sitten... kerron Linkolan Joiku. Se kuvasi talvista vappua Lapissa, että siellä on puoli metriä lunta. Kuulemma nyt, että semmoiset vaput. Seuraava laulu on sellainen, mikä kertoo, tässä oikeastaan lauletaan nyt sitten kahdesta juhlasta, nimittäin alkuperäinen versio, joka ensin tulee, on Kai Chydeniuksen Kekrinä, mutta sitten meidän puuhakas alttolaulajamme Kata Kettula. Siellä. Niin hän on tehnyt tähän myöskin sellaiset vappusanat.
jotka kuoro koettaa nyt saada mahtumaan siihen melodiaan. Kekrinä, kekrinä, saneat pojat, antura kengässä tanssaa. Kekrinä, kekrinä, saneat pojat, antura kengässä tanssaa. Kekrinä, kilkkaa kellon pitkät ja rengassa sormessansa. Kekrinä, kilkkaa kellon pitkät ja rengassa sormessansa. Kekrinä, saneat piiat on hyppää. Kekrinä, keitä kintaa ottaa siltä, josta se tykkää. Kekrinä, saneat piiat on hyppää. Kekrinä, keitä kintaa ottaa siltä, josta se tykkää. Kekrinä, kekrinä, kontti, ämmät, korvat, luimussa haukkuu. Että ne piiat kestin pistää oman kullan laukkuun. Kekrinä, kekrinä, kontti, ämmät, korvat, luimussa haukkuu. Että ne piiat pestin pistää oman kullan laukkuun. Vaihdoin biisien järjestystä tässä vähän. Kun musiikkiinnostavat soittivat vain yhden laulun, niin otetaan tähän vähän pitempi yläkökuoron osuus. Eli nyt sitten tämä Katan Kekri-juttu. Leimoset ilmassa leikkiä, lyökevät virsiä viidakko kaikaa. Leimoset ilmassa leikkiä, lyökevät virsiä viidakko kaikaa. Suli hanget ja nousee ja putkien myö, nyt on toivon ja lempeen aika. Suli hanget ja nousee ja putkien myö, nyt on toivon ja lempeen aika. Ankela hankoit se ruutilla nousee, päässä se kukkaa panta. Heippainen häskyttää laulujansa, jo valkenee kaukainen ranta. Lampari laiskottelee, sarran yöstä myös työväki nousee ja liput kulmahtelee. Konkain keskellä mökkini seisoo ja sinisorsaa souta. Villan ruskon haumermaan, hei rullati, rullati, rulla. Jos kaikki Suomen järvet vielä viinaksi joskus muuttuis, vai keuhkosi kieltäisi juomasta, niin ei meiltä iloa puuttuis. Hyvä kata! Aplodit Katalle vielä. Noin. Noin. Eli seuraa ohjelmassa juhlapuhe. Sen pidän minä. Hyvä Ismo! Yleensä tällaiset puheenvuorot ovat sitä, että kehutaan, haukutaan tai selitellään jotain, tai jonkun tekemisiä tai tekemättä jättämisiä. Pengotaan ajankohtaisia tai historiallisia asioita ja ollaan voimakkaasti jotain mieltä. Tätä puhetta valmistellessani mietin muun muassa Heinolaa, brändiä, Lambertia, taloutta, euroa, markkaa, Panamaa, sotea, luontoa, Talvivaaraa, ydinvoimaa, sähköä, Suomea, Eurooppaa, maailmaa, terroria, maahanmuuttoa, Putinia ja Karle Kustaata, joka täyttää tänään 70 vuotta. Mutta veikkaan, että jos nämä asiat olisivat tulleet siihen puheeseen isompaan osaan, niin siitä puheesta olisi tullut kovin negatiivinen, ilkeä, satiirinen tai vitsikäs muka. Toisaalta olisin voinut puhua vaikka jääkiekosta, pelaahan tällä hetkellä Suomi-Venäjää vastaan jääkiekkoa, mutta odotetaan nyt kuitenkin sitä, että Suomi voittaa sen kolmannen MM-kullan. No mistä minä sitten oikein hyvin tietäisin ja voisin puhua? Itseni luulen tietäväni ja tuntevani varsin hyvin. Olisinko minä kiinnostava aihe? Ja mitä itse asiassa kertoisin? Sitä paitsi joku kuitenkin saattaisi tietää minusta enemmänkin, mitä itse olen ymmärtänyt. Mutta sen kuitenkin tiedän varmuudella, ja moni muukin tietää, että minulla on harrastus. Olen laulanut Jyränkökuorossa yli 30 vuotta. Jyränkökuoro on viihdyttänyt itse asiassa esityksillään heinolaisia ja paljon muitakin ihmisiä jopa ympäri maailmaa kohta 45 vuotta. Siinä on vuosien saatossa kuorossa laulanut noin 120 laulajaa.
noin 20-25 kerrallaan. Kuorossa on ollut 4 taiteellista johtajaa ja nyt on Ari Niskanen. Kuoro on tehnyt ihan hirveän monta konserttia, keikkaa, keikkamatkoja ja harjoitellut pääsääntöisesti kerran viikossa. Harrastaminen on sosiaalista toimintaa. Ystävien kanssa yhdessä oloa yhteisen asian tiimoilta. Se on uuden oppimista ja vanhan kertaamista ja sitoutumista toimintaan. Sen lisäksi, että kuorolaisen on hyvä osata laulaa, siis nimenomaan laulaa kuorossa, jokaiselle jäsenelle sälyttyy sen laulamisen ohella muutakin tehtävää. Itse asiassa me olemme itse ohjelmatoimisto, manageri, keikkamyyjä, mainostoimisto, tuotantotiimi, varainhankkija ja roudari ja ties mitä. Toki ilman meidän lähipiiriä, ystäviä, perheitä, perheenjäseniä, tukijoukkoja, heidän panostaan ilman harrastuksemme ei ilmeisestikään olisi mahdollista. Kiitos tässä kaikille näille tukijoukoille. Joskus on toki ollut sellaisia tilanteita, että muut sidokset on pitänyt asettaa ja toisaalta jotkut sidokset pitääkin asettaa harrastuksen edelle. Joskus oppiminen on tuntunut vaikealle ja aika ei ole meinannut riittää. Joskus on tuntunut sille, ettei millään jaksaisi mennä harjoituksiin. Harjoitusten jälkeen tuntemus on kuitenkin se, että hyvä kun meni. Esiintymisien jälkeen fiilis on usein vieläkin parempi. On saanut jotain aikaiseksi. Tulee onnistumisen kokemus ja se antaa positiivisen sävyn elämään. Soisin vastaavia tuntemuksia ja hyvää harrastusta kaikille. Toivon mukavaa mieltä kaikille, ainakin näin vappuna. Kiitoksia. Tämän jälkeen ohjelmassa on vuoden uunon julkistaminen. Vuoden Uuno on perheellinen 5 lapsen isä. Isänä olemisen hän kokee maailman vaikeimmaksi tehtäväksi. Hän sanoo näin. Olen ollut niin paljon pois kotoa, että tiedän mitä tarkoittaa huono omatunto siitä, etten näe lapsia tarpeeksi. Muusikko, näyttelijä, työ ja isyys ei ole helppo yhdistää. Elämässä tärkeintä on kuitenkin koti ja perhe. Sanoo vuoden 2016 Uuno. Vallu Lukka, ole hyvä, tervetuloa. Meillä on tapana antaa Uunolle kunniakirja ja minä hieman luen sitä. Eli kunniakirjassa mainitaan seuraavaa. Jyränkö kuoro on valinnut sinut, Vallu Lukka, vuoden 2016 Uunoksi ansioistasi Heinolaa virkistävänä kulttuurellina henkilönä. Nyt hän saa paidan, meidän kuoron puheenjohtaja Petri Häkkinen sen pukee. Näytti aika sopivalle. Nyt Vallu olisi sinun aika puhua. Kiitoksia rakkaat kaupunkilaiset. Kiitos Isto, sinä kyllä sanoit jo kaiken. Olen huono puhumaan silloin, kun minulle ei laiteta sanoja suuhun. Joten siteeraan tässä suosikkirunoani, jonka Uuno on kirjoittanut. Kiitos Uuno, että opetit minut säveltämään hienoja runojasi. Karavaani kulkee tällä tavalla. Tien lapsia olemme, matkaan syntyneitä.
karavaaniheimoa retkellä elämän. Ei, ei tule koskaan loppua matkallemme. Kulkipa se yli auringon alla tai yli pimeän. Kiitos. No niin, nyt on ensimmäinen etappi saavutettu ja Jyränkö kuoro jatkaa tästä yhdellä laululla, jonka nimi on Juteenin juomalaulu. Ja sovituksesta vastaa Ari, ja Ari haluaa nämä tulla sanomaan jotain. Niin, Jyränkö kuoron lauluissa seuraa nyt poliittinen osuus. Se liittyy vahvuun, nimittäin alkoholipoliittinen. Ja Jaakko Juteini runoili kauan ennen Uno Kailasta. Oli tunnettu runoilija, arvommekin ansaitsemme. Oli Juteinin tunnetuimpia runoja, mutta tämmöiset maanläheisemmätkin asiat olivat hänelle tärkeitä. Kuten tästä Juteinin juomalaulusta kuullaan. Juomajaun sammuttaa, ja nottakin juoda saa kuiva kaulainen. Poika joukolla vain juo, makea on malja tuo. Makea on malja tuo, mahto harjainen. Olut voiman vahvistaa. Kannu kestin kaunistaa laulaessamme. Riehurinnat ylentää, vaivammekin vähentää juhliessamme. Joskus Suomi jalo suo, että poika joukko juo ämpäristäkin. Äläkä nyt nukkumaan, saata kannu kulkemaan nämpyneenäkin. Äläkä nyt nukkumaan, saata kannu kulkemaan nämpyneenäkin. No niin, sitten on tämän seuraavan Uunon vuoro, eli Uuno Kailas saa kohta lakin päähän. Tänä vuonna Uunon tulee lakittamaan kuoromme alttolaulaja Niina Palmunen ja kuoromme puheenjohtaja Petri Häkkinen on tässä hatun tarjoilijana. Ja musiikin ystävät valmistautuu fanfaariin. Hienon näköinen, kiitoksia. Sitten seuraavaksi asiaan kuuluen Jyränkö kuoro laulaa punaista champagnea. Huolet arjen kai kohaa, champagnea pulloon kun korkki poksaltaa. Juomasta kuohuvasta piripintaan, aiomme täyttyä aina uudestaan. Apuna kun me Vappuna kun me juhlitaan, vappuna kun me
No niin, ja sitten vielä kuulapäät, olkaapa hyvä, tulkaapa soittelemaan tänne lähemmäs. Ja he soittavat meille Heinolan kylpyvieraiden Martti. Niin, arvoisa yleisö, esitämme tässä vaiheessa vielä mahdollisesti kuviomarssiesityksen. Katsotaan, mitä näissä tulee. Kiitoksia musiikin ystävien kuulapäät. Ja kiitoksia arvon yleisö ja kiitoksia kaikki esiintyjät. Toivotan teille kaikille oikein hyvää vappua. Hyvää vappua. Hyvää vappua.